kaikille! Tervetuloa! Tää on eka pelivideo. Ja mä näytän, kun mä avaan lahjoja, mitkä mä oon saanut toisilta. Lahjoihin. Se kuvaa sun ei mulla ei ole hirveästi lahjoja, koska mä vasta tää on mun eka tämmönen lahjaraus, eli mulla on tän verran nyt lahja. Mulla on YKK 9, 10 YKK, Reto Video. Mulla on 15 lahjaa avattu. Jep. Niin. Eli avataan eka lahja. Ja se on tämmöseltä kuin Smiley YKK. Se on semmosen nuolenpään läpi. Ja sitten on taas Smiley. Mä sain Raven. Ei siinä ole enää mitään ihmeellistä, koska Ravet on kaupassa, mutta kiitos hirveästi. Ja taas Rare. Ja taas Rare. Tuon tohon, tuon Veikkatatuun. Sitten taas toi sama Veikkatatuun. Hienolta kuulostaa. Ehkä mun pitäisi puhua vähän kovempaa. Siis mä sain Rare paidan. Mulla vitsi, mulla on housut. Eli Smilelta on vielä kaksi lahjaa. Tai ei tää oo muuta Rare. Siihen tykkään. No ei mun tarvitse pelkästään. No, tässä on siis Smiley, YKK. Saa mennä Pidäkkamuks. Joo, tässä. Kiitos kaikki. Kiitos sulle Smiley. Olen hyvin paljon lahjoja jälleen. Rareja. Sitten on Vaniljedonitsi. Kiitos Vaniljedonitsi. Siellä on vielä yksi lahja. Nyt siis 13-levunen. Kannattaa mennä Pidäkkamuks. Niin kauheasti. Joo, siis MSP-tähti. Joo. Eli tässä Vaniljedonitsi. Sitten on tämmönen kuin Millaveera. Kiitos ihan hirveästi tupesta. Mä näin täällä nyt tän tupen. Eli Millaveera toikaa Pidäkkamuks. Tämmönen 20-levelinen ja VIP ja Millaveera. Tällä Pidäkkamuks. Kiitos sulle Millaveera. Sitten on tämmönen. Kiitos. Paljon. Eli sitten on 2014 Nuppu, 17-levelinen. Näyttää tällä hetkellä täältä. Nyt käykää Pidäkkamuks. Joo. Sitten on taas tää Vaniljedonitsi tässä. Nyt saan
No ei se nyt toimi, mä katson myöhemmin. Käykää ehdottomasti pyytää kammuksi Vanilla Donitsia. Sitten on tämmönen kuin Lisa. Huutomerkki, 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 huutomerkki. Käykää pyytää kammuksi. Moikka! Eiku siis miksi mä huudan moikka. Ja sitten on Rosetta 100. Kiitos. Nyt kaikki luulee, että mä sain ylimääräinen. 15 levulla Rosetta 1000 siis. Menkää pyytää kamuksi. Ja sitten on mänkkäri. Mänkkäri on 47 levulla. Ja vip. Ja tommonen ihana. Mut joo, mänkkäri. Menkää pyytää kamuksi kaikkia näitä kolmea. Joo. Eli mä sain tällä siis. Mä sain tommosen Lisalta. Kiitos, kiitos, kiitos. Vanilla Donitsilta tommosen. Kiitos. Mutta tässä oli tää video. Käykää pyytää kamuksi niitä, mitä mä nyt ikinä sanoinkin. Ja joo. Tässä oli tää video. Moikka!